Saimi! Yes. Hei, moikka kaikki. Tervetuloa Pajulahteen. Täällä huomenna Valtteri Bottas Duathlon. Ja meillä on sama viikonlopun aikana Special Olympics Unified Triathlon kautta Duathlon leiri mukana. Noin 25 henkilöä, 12 Special Olympics urheilijaa, sitten puolituusena partnereita ja sitten toinen puolituusena vielä perheenjäsenet, eli mukava ryhmä kasassa. Ja täällä meidän taakse huomenna kello 12 ihana, varmasti Suomen ensimmäinen Special Duathlon tapahtuma ja toi herra Bottas itse tulee sitten jakamaan meillä palkintoja ja avaamaan tapahtumaa. Meillä on myös vieraita Israelista tullut täällä meille mukaan yksi urheilija äitinsä kanssa ja se oli tosi makea, se oli hyvä säpinä ja porukka opi tutustumaan tai tuntemaan toisenne. No joo, kauan sä oot Täällähän se on, mähän asun täällä. En ole lähtenyt. Mähän tähän mun kotikin huomenna kilvaroidaan. Niin. 7 vuotta kohta, eikö? 216. Aika paljon. Lauantaina meillä oli aamuharkaa pientä avaus ennen aamupala. Avattiin vähän kroppaa, kevyt juoksu, joiden jälkeen kunnon aamupala ja sitten aamutreeni oli pyöräily. Käytiin tutustumaan Bottaksen pyöräilyreitiin, noin 5 kilometriä, tosi kumpuileva ylös alas ja käytiin tarkasti myös läpi, miten siellä vaihdossa toimitaan, että missä tullaan sisään, missä lähdetään, missä voi hypätä pyörä ja niin edelleen. Tuolta juoksette, teette nopean vaihdon ja sitten esitetään juokset tonne päin. Ja mahdollisesti, jos sulla on nyt klossikengät, sulla kengät jalkaa. Juoksu lähtee tuolta, no. Siinä porttien välistä. Yeah. Hello. Duathlon training. Onko tiukka mäki? No vähän. Hei! Minkälainen olo? Aika voite olo? Hyvä! 104 on kyyti. 104, mutta Eskun oli varmaan 184. Varmaa. Mennään rauhallisesti. Jätetään taas riittävästi veliä. Iltapäivällä meillä oli uintitekniikkaharjoitukset ja sen jälkeen pelattiin vähän niin kuin terapia-altaassa koripalloa, vesikoripalloa. Taas siellä ideana niin, että saadaan meidän ryhmä hitsata yhteen, saadaan se me-henki, meidän sisu-jengi-henki esillä. Huomenna sunnuntaina on kisapäivä, 12 on starti. Täällä todennäköisesti on monta sataa ihmistä kannustamassa ja myös pari sataa kilpailijaa tekee tämän duathlon reitin, jotka koostuu juoksusta, pyöräilystä, juoksusta. Ja nuoret innolla odottavat, että mitä on tulossaan. Että siellä on pientä jännitystä, mutta me ollaan hyvin valmistautunut tähän päivään ja katsotaan huomenna, lähdetään nauttimaan. Toivon mukaan kaikki pääsee turvallisesti maaliin. Tämä leiri ei tehdä yksin. Meillä on ihan mahtava valmentaja täällä paikan päällä. Siellä on niitä partnereita, jotka tulee myös auttamaan ja tukee sitä kisareitin aikana ja leirin aikana meidän urheilijat. Ja ne on kyllä kullanarvoisia. Yhdessä me mennään. Tämä on meidän juttu. Tervetuloa mukaan.
maaliin. Näin rompeen kakkosena. Veto, tämä on mestari! Onnea suoritus takana! Nyt saa tuulettaa, aivan oikein. Ja pitää tuulettaa komeita suorituksia. Hey! Hey! Hey!